Tervetuloa koodikanavalle. Hyviä uutisia. Olen tehnyt Linux Mint Cinnamoniin uuden teeman. Linux Mintissä oletuksena on tämän näköinen teema. Ainakin itse on pistänyt silmään se, että tässä tämä menu on eri värinen kuin tämä alapaneeli. Ja se on ollut lähtökohta, minkä takia on lähtenyt tätä teemaa tekemään. Ja esitän sen teille nyt, mistä sen saa. Järjestelmän asetukset, mennään sinne. Nappula teemat. Tässä voi vaihtaa siis Linux Mintin teemoja, mutta moni ei tiedä, että täällä lukee lisää ja poista. Eli tämä lataa internetistä nämä teemat. Ja tämä listaa ne tähtien mukaan, eli suosion mukaan. Ja täältä otetaan nimi. Niin nähdään nimen mukaan nämä järjestetyt teemat. Ja oman teeman nimi on Aune. Se ei ole saanut yhtään tähtiä, se on ollut viime yönä julkaistu. Sen kun klikkaa ja täällä on tämmöinen ajatusidealamppu, painetaan sitä, niin se aukaisee tämän nettisivun. Täällä sanotaan, että Aune vai Mahti Ankka, 7 tuntia sitten. Ja täältä se näyttää, tämä teema, jonka olen tehnyt. Ja täällä on sitten vähän kuvausta siitä, että minkälainen teema tämä sitten on kyseessä. Mutta tämä on hyvin helppoa. Tähän tulee tämmöinen latausnuoli. Itse olen ladannut, eli painetaan tuota nuolta ja sen jälkeen se tulee tänne teemat puolelle automaattisesti. Ei tarvitse osata mitään enempää. Muuta kuin mennä tänne pöytäkohtaan ja painetaan täältä. Niin tuolla lukee Aune. Tässä on esikatselukuva siitä, minkä näköinen se teema on. Valitaan se täältä. Ja sen jälkeen teema on tässä käytössä. Eli se näyttää niin kuin tältä. Tässä on ongelmana se, että tämä taustakuva, mikä Linux Mintissä on, niin on tolkuttoman musta. Ja sen takia tämä teema ei näytä niin hyvältä täysin mustaa vasten, joten vaihdetaan taustakuva. Hiiren oikeata työpöydällä ja vaihda taustakuva. Täällä on omia testikuvia, niin päästään testaamaan ja kokeilemaan. Otetaan tuosta vaikka halkopino, mitä olen tehnyt kesällä. Niin nyt jo näkyy. Teema, ensinnäkin se paistaa hieman läpi. Tämä on mustasta hieman ruskeaan taitettu, niin silloin tämä läpikuultavuus säilyy hyvänä ja näistä teksteistä saa selvää samanaikaisesti. Kuten huomaatte, olen tehnyt tänne pikkusen rako, eli täällä reunassa on 2 pikselin rako ja tuossa on 3 pikselin väli, mitä Linux Mintin oletusteema ei tee. Ja se rako menee tänne ihan alamenuun asti, eli se näkyy täällä toisella puolella myöskin. Ja tämän voi sijoittaa eri paikkaan, eli tässä alapaneelissa, kun klikkaa hiiren oikeata, niin sen voi siirtää vaikka tähän vasemmalle. Sitten se on tämän näköinen. Se voi siirtää myöskin ylös. Tässä tämä näyttää melkein parhaimmalta, eli paneeli tulee täältä, kalenteri tulee täältä. Ja kalenteritapahtumat näkyy tällä hienosti. Ja kaikki rakoja nämä toimii. Yksi ongelmakohta, eli otetaan tästä näin siirrä ja pistää oikealle. Se menee jostain syystä ihan seinään kiinni täällä oikealla. Ja kun siirretään se tänne alas, niin se menee sielläkin ihan alareunaan kiinni. En ole ratkaissut vielä, miten se muutettaisiin, mutta ei sillä nyt niin loppuviimeksi. Mitään kiirettä on, näin se Linux Mintissäkin menee. Katsotaan vähän tuota kalenteripuolta. Niin täällä näkyy nyt näitä tapahtumia. Niin olen värittänyt tämän laatikon, eli tämä taustaväri, mikä tässä laatikossa nyt on, niin se jostain syystä Cinnamonissa latautuu suosikit-loodan perusteella. Tulee toi väri tänne. Ja siinä oli vähän hakemista, että sain sen sellaiseksi, että se näyttää kohtalaisen hyvältä. Täällä on kalenteritapahtumat, näyttää tältä. Täältä puuttuu viikkonumerot, lisätäänpä viikkonumerot. Otetaan
päivämäärän tai kellonajan kohdalla asetukset, painetaan sitä, niin täältä saa näytä kalenterissa viikkonumerot. Otetaan se päälle, niin nähdään, ne ilmesty tähän reunaan, tähän kohtaan. Väritin tämän hopeella nämä viikkonumerot, niin ne pysyy vähän niin kuin tyylissä samana. Nämä värit, mitkä näissä nuolissa on tuommoinen vähän sinertävä väri, nämä on ihan Linux Mintin omat. Ja samaten toi sininen palkki on Linux Mintin oma. Otetaan tiedostot auki, mutta tehdään niin, että otetaan vielä toinenkin. Tuosta vaikka kotikansio näin. Niin huomaatte, että tänne tulee tämmöinen numero 2 tänne palkin tähän kohtaan. Se näyttää vaan, että on vain 2 resurssihallintaa yhtä aikaa auki, ja ne näkyy tässä. Ja nämä raamitkin on väritetty myöskin. Ja meillä on nyt selain ja resurssihallintoja auki, niin voidaan katsoa myöskin sitten täällä on tämä nappula kellonajan vieressä, millä saa näytettyä työpöydän, että se piilottaa kaikki, mitä työpöydällä. Voi kurkistaa työpöydälle, tämä on tuttu Windowsissa ja monessa muussa järjestelmässä. Se oli niin piilossa, että väritin sen tällä vihreällä, että se näkyisi paremmin, koska sen päällä, kun ottaa hiiren oikeeta, niin pystyy näyttämään työtilat. Montako näyttöä, eli voi siirtää eri työtiloihin näitä. Olen aikaisemmin esittänyt tätä, mutta nämä kaikki jutut on täällä värittänyt sen mukaan, että ne näyttäisi mahdollisimman selkeältä. Sen lisäksi täällä, kun ottaa hiiren oikeeta, niin pystyy näyttämään avoimet ohjelmat. Eli se täältä pystyy sitten valkkaamaan, mihin ohjelmaan haluaisi mennä, vaikka nettiselaineen. Sitten voidaan katsoa salasana-ikkunaa, eli mennään tänne asetuksiin, niin pystyn näyttämään sen teille. Eli jos haluan mennä kirjautumisikkunaan, niin sehän kysyy heti salasanan, ja se näyttää tältä. Eli sen boksin on värittänyt, ja tämän henkilökuvan takana on aavistuksen tämmöinen sininen kajo. Se toimii hyvin tämmöiseen niin kuin mustaan ja ruskeeseen, toi sininen väri, kun se siellä taustalla on, ja sinistään oli käytetty muutenkin. Ja sitten kun tämän kirjoittaa salasanan, niin sitten tulee nämä tunnistautuminen. Ja tämä ei ole harmaa, tämä on harmaa taitettu vähän siniseen, missä lukee toi peru. Niin se sama harmaa on näiden laatikoiden takana täällä. Hakukenttä, että jos haluaa hakea ohjelman, vaikka Pix, niin tämä hakulaatikko, niin se ei ole läpikuultava yhtään, koska halusin, että teksti näkyy aina hyvin. Ja samoin nämä tekstit nyt pitäisi näkyä todellakin hyvin, mikä tässä menussa nyt sitten näkyy. Mennäänpä tuonne äänipuolelle. Musiikkisoitin auki. Rytmilaatikko. Otetaan radio ja sitten otetaan täältä jotain. Tämä ei tule soittamaan teille, mutta näette kuitenkin. Tänne tulee ilmoituslaatikko, joka aina ilmoittaa, kun biisi vaihtuu. Siihen on sävyttänyt myös ton loodan. Ja sitten kun painetaan täältä kaiuttimen, tämä äänisäätö, niin tämä on myöskin tässä. Ja se näkyy toi voimakkuus tuossa vieressä, tuon sinisen, taitetun sinisen, mikä tuolla näyttää tuota voimakkuutta, niin sen hakemiseen kesti sitten hetken aikaa. En meinannut löytää sitä Cinnamon CSS sitten millään, mutta joka tapauksessa se sitten lopulta onnistui. Pistetään toi musa pois. Jaa, hetken ei pistetäkään, koska haluan saada ilmoituksen. Eli tässä näkyy ilmoituslaatikko, jossa näkyy sitten tämä sama biisihomma myöskin. Nyt voidaan laittaa musiikit poikki. Se piti sanoa, että kun kaiuttimen kuvasta kun klikkaa, niin täällä on näitä symboleita, näitä kuvakkeita. Nämä on Linux Mintin tekemiä. Olen vaan käyttänyt niitä. Ehkä sitten kun saan inspiraation, niin alan fiksaan sitten näitä tulevaisuudessa. Ja tämähän tekee sen, että kun mennään tänne teemoihin takaisin, tuutte huomaamaan, niin täällä on tämä yksi teeman tekijä
Adapta on tehnyt päivityksen. Eli sen pystyy päivittämään. Täällä on tämmöinen päivitysjuttu, painetaan sitä. Niin se päivittää sen heidän teeman. Ja sen se tulee tekemään myöskin silloin, kun päivitän tätä Aune-teemaa uudelleen. Tänne tulee päivitysnuoli sitten. Aina kun keksin jotain, mitä pitää fiksata, niin kaikki käyttäjät saa. Tosi kiva. Siis nyt voi miljoonat ihmiset käyttää tätä minun tekemää Aune-teemaa, niin se on ihan merkittävä juttu sinänsä. Itse asiassa voisin antaa vaikka Mikrobitille haastattelun asiasta tämän teeman suhteen ja yleensäkin tästä Linux Mintin kehityspuolesta, jos niin kuin Mikrobittia kiinnostaisi. Ja tahdon näyttää ja samanaikaisesti kiittää. Tämä on oma Huutonetin sivu. Tämä löytyy tämän videon kuvauksista suoraan linkki, miten tänne pääsee. Minua voi tukea ostamalla, hankkimalla näitä minun ATK-kamppeita. Ja täällä on nyt muutamia uusia juttuja, mitä on tänne laittanut. Täällä on uusia emolevyjä, joitakin näytönohjaimia. Nvidian 1050 meni just ennen kuin aloin tallettaa tätä videoa. Kiitos Henrille. Ja kun täältä ostaa, niin se jättää minulle aikaa tehdä just tällaisia juttuja, mitä nyt olen tehnyt. Tämän Aune-teeman tekemiseen on tehnyt joka ilta sitä 4 tuntia ja 5 päivää. Suurin piirtein sen verran. Sitten tähän loppuun näytän vielä teille. Eli täällä on tämä paikka, josta voi painaa sammuta. Niin se ikkuna näyttää tältä. Ja on sävyttänyt nämä laatikot. Tämä ei ole harmaa, vaan se on harmaa käännetty vähän siniseen päin. Näkyy tuossa laatikossa, toi painetaan peru. Ja sitten täällä on myöskin vaihtoehto. Kirjaudu ulos, niin sama juttu, nämä löytyy täältä. Ja lopuksi vaihdan vielä tuon taustakuvan johonkin vähän fiksumpaan, eli vaihdetaan täältä. Tästä olen pitänyt aika paljon. Tämä on omassa koneessa, jos haluatte tietää. Tätä käytän pääasiassa oman Linux Mint-koneen taustakuvana. Tämä on pikkusen tumma tähän teemaan, mutta ei se haittaa. Se piti sanoa tästä teemasta vielä ekstra tietoa. Tämä läpikuultavuus, mikä tässä teemassa nyt on. Eri näytöillä näyttää enemmän. Tässä tietokoneessa tämä on tummempi, tämä läpikuultavuus. Tämä on HP-näyttö, niin se jostain syystä tämä läpikuultavuus on näissä muissa näytöissä, esimerkiksi Samsungin näytössä, on erilainen. Että se kuultaa enemmän läpi kuin mitä se tässä kuultaa. Mutta olen hakenut sellaista kompromissia, että se näyttäisi silti kohtalaisen hyvältä. Minä olen tähän teemaan tyytyväinen. Toivottavasti tekin olette tähän teemaan tyytyväisiä. Pääsette sen sitten heti lataamaan ja kokeilemaan, jos haluatte. Ja se oli tämän videon sisältö tällä kertaa. Ja kiitos kaikille katsojille. Moi moi!